Scooterissa. Siniset Odin softit. Mulla on Odin Barendit. Täällä. Mulla on Apex Tango. Ja on musta. Sitten on Proton SS. Sininen. Joo. Kuinka monta pulttia? No siellä on 4 pulttia. Yes. Sitten tämmönen aika ripuli Districti headsetti. Joo. Tässä on Ethic Afterfactin dekki. Feisenin dekkigrippi. Tässä on Afterfactin jarru. Ja jotkut random Sacrificein vihreät renkaat. Täälläkin on. Ja täällä on myös tämä Dissin FK2 forkki, mikä on aivan perseestä. Mutta ei saa haittaa. Sitten tämmönen Drop test. Sitten tämmönen drop test. Yes. Tori.fi. No niin, tässä on mun scooter check. Mulla on, mitkä nää on? Districtin 8 gripi. Valkoiset kakkaa. Ja mulla on Blazer Pro Bar. Siinä on noin paljon, tule lähemmäs. Näytän noita tarroja. Finscooter. Eagle, alennus, tärri. Phoenix SCS. Se on 2 pultilla kiinni, koska noi on hävinnyt. Ai. Mulla on Blunt integroitu hedu. No, Blunt headset kuitenkin. Blunt SMX E-Hic forkki. Blunt Spoked renkaat jollakin laakereilla. Täällä on takana myös. Sitten Blunt Boss dekki. Germaa. Sitten drop test. Vähän kiinni.